Kerro, millä mielin sä suhtauduit Anetteen tyylissä nousseeseen kohuun? Ihan niin kuin me kaikki vaan naureskellaan. Taas piti keksiä jotain kirjoiteltavaa ja ei se tuntunut kellään oikein missään. Naureskeltiin vaan, Anette itsekin naureskeli silleen. Oletteko te saanut mitenkään vaikuttaa yleensäkin Anetteen pukeutumiseen tai Anetteen tyyliin yleensäkään? Ei meillä olisi mitään tarvetta ollut missään vaiheessa. Ja itse asiassa hän aina kysyy, että voitte sanoa hänelle, että mikä toimii ja mikä ei. Ja ollaan mennyt jonkun verran keskusteltu, mutta se on ihan hänen oma juttu. Ei silloin mitään stylistia itse, ei meillä ole kellään koskaan ollut mitään stylistia. Pukeudutaan fiiliksen mukaan. Mulla oli tuskassa niin positiivinen ja valoisen mieli, niin päätin laittaa valkoisen takia. Anetella sattuu olla semmonen peikkopäivä, niin se pisti vähän sellaista röllihenkistä kamaa päälle. Ja minun mielestä se on yllättävän lievää. Siis minä olisin odottanut paljon pahempaa ja siis todella paljon pahempaa. Jengi on suhtautunut kauhean fiksusti sille, että ymmärtää suurin piirtein mitä tapahtuu ja on antanut Anetelle mahdollisuuden. Ja jos sitten Anette ei kelpaa, niin sitten ne on jättänyt bändin rauhaa. Hirveän vähän on tullut tällaista rumaa palautetta niin sanotusti. Nyt on 120 tai keikkaa takana ja yksi keskisormi on näkynyt yhden kerran yleisössä. Oletteko te saanut uusia faneja Anetteen ansiosta? Yllättävän paljon. Se on sellainen asia, mitä mä en hirveästi skelannut silloin alkuaikoina, mutta tosi paljon tulee jengi, joka sanoo, että mä oon aina digannut meiningistä ja musiikista, mutta ex-laulajan ääni oli vähän liian vaikeasti lähestyttävä minulle, että nyt se on vähän helpompaa korvalle ja pystyn vihdoinkin kuuntelemaan. Mä luulen, että ne fanit, mitkä me menetettiin Tarjan myötä, niin ollaan saatu saman verran ainakin uusia Aneten myötä.